Olemus on ainakin viileä. Toki samalla myös keskittynyt. Joo, tunnetusti juna ei liikaa ainakaan tunteitansa näytä, mutta sen sijaan tässä luistelussa kylläkin. Sitten voi vain arvailla, minkälaiset tunteet, tuntemukset myllertävät pään sisällä, kenties kropassakin. Tästä se lähtee. Paluu 2 vuoden tauon jälkeen. Siinä kolmoislutsi kolmoistulpilla. Tosi vakuuttavasti. Vastaus taisi tulla jo siinä. Loistavaa tulkintaa ensi sekunneista lähtien. Liukuvauhti entisenlainen. Ja ainakin avausnyppy napsahti täsmälleen kohdalle. Ja samoin kolmoisflippiä. Painottaisin myös tätä liukua ja vauhtia, millä juna noihin hyppyihin tulee. Varsinkin livenä nähtynä, niin ne on huikeita ne junan hypyt. Ne on pitkiä ja korkeita ja kovalla vauhdilla tehtyjä. Kaksoisaksel oikein tästä junan nimikko Ina Bauerista suoraan. Kyllä voisi sanoa, että juna on takaisin. On, ja millä tavalla. Mykistävä suoritus toistaiseksi. Autsi. Tervetuloa takaisin, Juna Kim. Kerta kaikkiaan häikäisevä luistelu 2 vuoden tauon jälkeen. On kuin hän ei olisi jäältä pois ollutkaan. Jatkaa siitä, mihin 2011 maailmanmestaruuskisoissa jäi. Paitsi, että voi laittaa vielä pykälän paremmaksi. Se selviää sitten sunnuntaina. Silloin 2011 ura meni hetkeksi hyllylle. MM2:sena, mutta hän on siis myös maailmanmestari ja ennen kaikkea Vancouverin olympiavoittaja. Ja viileä, rauhallinen suorituksen jälkeen. Taisi itse tietää, että mitä tuleman pitää. Työtä on tehty, nyt se vaan ulos mitattiin ja ennen kaikkea näytettiin koko taiteluistelevalle maailmalle, että millaisesta puusta tämä nainen on veistetty. Huikea, huikea suoritus. Oli huikea ja kyllä tiedän, että juna näitä treeneissä nakuttaa puhtaana kyllä liukuhihnalta, mutta silti hän oli itsekin haastatteluissa sanonut, että on tosi jännittynyt ja tuntee, että vähän paineita on, että totta kai eniten ehkä myös itseltään, että on päättänyt tulla takaisin, niin haluaa tehdä sen myös kunnolla ja kovaa on kuulemma harjoitellut ja sen kyllä tässä näkee, että kyllä tämä laatu on ihan yhtä hyvää kuin silloin pari vuotta sitten. Musiikkina siinä James Bernardin Vampyyrin suudelma
kuvainnollisesti voi hiukan viitata siihen, mitä se sitten on muille tämän kilpailun naisluistelijoille. Mestari on palannut ja standardi rima tässä kisassa on nostettu nyt kyllä äärimmäisen korkealle. Ja muut tietävät, että mitä pitää tehdä, jotta tämän naisen voi lyödä. Mutta onko se mahdollista, niin se on sitten kokonaan toinen juttu. Rima on kyllä jo korkealla, mutta paljon on nimiä tulossa, eli tosi kutkuttava kisa tulossa. Äärimmäisen hieno ja hyvä, että saadaan tähän tällainen huippuveto huippunaiselta. Ja se toivon mukaan sitten on ärsyke, joka johtaa siihen, että muutkin tämän kilpailun suurista nimistä venyvät tänään ja myös sitten lauantain ja sunnuntain välisenä yönä parhaimpaansa. Pieni hymynkare, mutta eipähän juuri paljoa itsestään anna muuta kuin tuolla jäällä. Ja sehän tässä oleellista on. Sitten pinnat. 69.97. Hän on kuitenkin luistellut parhaimmillaan lähes 80 pistettä. Ehkä sitten tuomaripaneelin silmissä tuo poissaolo vähän näkyy. Hetken kestää, kun saadaan nuo tarkemmat tänne tulosmonitoriin, nuo osa-alueiden pisteet. Ennen kaikkea kiinnostaa se, että mitä hän näistä kustakin osa-alueesta saa. Caitlin Osmondilla